Se, että altaan hoitaminen ja käyttäminen olisi vaikeaa, on nimenomaan myytti. Kansi pois, istu altaaseen ja paina poreet päälle. Ja kun on nautittu, kansi takaisin kiinni. Vedenhoito taas onnistuu laittamalla tabletti veteen käytöstä riippuen noin kerran viikossa. Keskimäärin 2 kertaa vuodessa tapahtuvaa vedenvaihtoakaan ei kannata stressata, sillä se tapahtuu nopeasti ja vaivattomasti. Me ollaan koottu verkkokauppaan näppärä vedenvaihtopaketti, joka sisältää kaiken mitä tarvitset altaan puhtana pitoon. Voit tulla itse myymäläämme kokemaan käytön helppouden. Varaa aika koekylpyyn vaikka heti.